Hyvää päivää Ratikka-uutisista. Minä olen Niklas. Ja minä olen Kanerva. Aiheitamme tänään. Ratikka-etiketti. Miten toimit, kun kohtaat ratikan liikenteessä? Nyt tarkkana. Reporterimme vinkit turvalliseen liikkumiseen ratikkakaupungissa. Asiantuntijahaastattelu, jossa vastataan koululaisten kysymyksiin. Ratikka-ennuste. Missä ja milloin voit kohdata uuden liikennevälineen? Ratikka-ajan lähestyessä on ajankohtaista kerrata ratikka-etiketti. Tässä tärkeimmät tärpit. Muista, että rata ei ole oleskelu- tai leikkipaikka. Valokuvia ja selfieitä ei saa koskaan ottaa radalla. Raitiovaunu ei voi väistää sinua, koska se kulkee raiteilla. Raitiovaunu on hiljainen, joten sitä ei välttämättä kuule etukäteen. Raiteilla liikkuu raitiovaunujen lisäksi myös kunnossapitokalustoa, joten ole aina varovainen rataa ylittäessäsi. Erittäin hyviä vinkkejä. Ja tiesittekö muuten, että raitiovaunu painaa 10 norsun verran? Niin suuri määrä terästä pysähtyy hyvin hitaasti, vaikka jarrot olisivat pohjassa. Seuraavaksi meillä onkin linjoilla liikennereportterimme, jotka seuraavat liikenneturvallisuutta Tampereen keskustassa. Kuuleeko Saimi ja Katariina? Täällä ollaan Tuulensuun pysäkirja seuraamassa, kuinka raitiotien ylitys sujuu kaupunkilaisilta. Lotta on lupautunut näyttämään meille oikeaoppisen kadun ylityksen. Turvallisinta raitiotyö on ylittää sellaisessa kohdassa, missä on liikennevalot. Mikäli ylityspaikalla ei ole liikennevaloja, on syytä noudattaa erityistä varovaisuutta. Ensin katsotaan molempiin suuntiin ja varmistetaan, että ratikkaa tai muuta liikennettä ei ole tulossa. Katu ylitetään reippaasti, mutta raiteille ei säntäillä. Kiitos hyvistä vinkkeistä. Olemme saaneet yhteyden myös pyöräilyasiantuntijaamme. Taneli, ole hyvä. Kiitos. Olen täällä Hämeenkadulla ja matka on sujunut oikein mallikkaasti. Haluaisin muistuttaa, että esimerkiksi juuri täällä Hämeenkadulla pyöräkaistat ovat yksisuuntaiset. Eli kulkusuuntaan nähden käytetään aina kadun oikeanpuoleista pyörätietä. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että kyseessä olisi pyöräilijöiden moottoritie. Liikenteessä tulee noudattaa varovaisuutta ja esimerkiksi ratikkapysäkiltä tuleville jalankulkijoille tulee antaa aina tietä. Kiitos muistutuksesta. Lähetyksen lopuksi haastattelemme vielä ratikka-asiantuntijaa Elinaa, sillä olemme saaneet katsojiltamme kysymyksiä ratikkaan liittyen. Ensimmäinen kysymys kuuluu, että miten ratikkamatka maksetaan ja kuinka usein ratikoita liikkuu? Ratikkamatkan voi maksaa kätevästi tutulla Nysse-kortilla, lähimaksulla tai nettilipulla. Ratikan aikataulut löytyvät Nysse-mobiilista ja ratikan vuoroväli on 7,5 minuuttia ja keskustassa 3-4 minuuttia. Missä ratikka pysähtyy? Ratikka pysähtyy merkityillä ratikkapysäkeillä. Pysäkkejä on aluksi 24 ja lisää tulee, kun ratikkareitti laajenee. Ratikka pysähtyy automaattisesti joka pysäkille, mutta toki ratikkakuskia voi myös morjastaa kättä heilauttamalla. Kuinka nopeasti ratikka kulkee? Ratikan liikennöinnin keskinopeus on noin 20 kilometriä tunnissa, kun lasketaan mukaan myös pysähdykset pysäkeillä. Suurin liikennöintinopeus on 70 kilometriä tunnissa, esimerkiksi Hervannan valtaväylällä omalla kaistalla ajettaessa. Lisäksi katsojamme kiinnostaa vielä ratikan väri. Miten se on valittu ja miksi se ei ole vaikkapa keltainen? Raitiovaunun väristä äänestettiin yleisöäänestyksessä. Äänestettävät värivaihtoehdot olivat tiilenpunainen, sininen ja vaaleansininen. Punainen väri sai 59% kaikista annetuista äänistä ja siksi Tampereen ratikka on tiilenpunainen. Toiseksi eniten ääniä sai vaaleansininen. Kiitos asiantuntija haastattelusta. Ratikka-uutisten lopuksi vielä ratikka-ennuste. Tampereen ratikan liikennöinti alkaa elokuussa, mutta ratikan voi kohdata jo nyt, sillä koulutus ja koeajot käynnistyivät viime vuoden puolella. Sujuva liikenne on yhteispeliä. Ota ratikkakaupungin liikennesäännöt haltuun osoitteessa tampereenratikka.fi.